rikuriski. Toinen vuosi alkaa nyt HJK:ssa ja maailmat palasin takaisin Suomeen. Löysin täältä hyvän paikan. Tänne olen jäänyt. Maskun kasvatti, Maskun Palosuuden kasvatti ja TPSS pelaamisen jälkeen monta vuotta. Ja sitten lähdin maailmalle Puolaan ensin ja sen jälkeen Ruotsin kautta Norjaa, missä vierähti useampi vuosi. Ja muutama laina pesti Skotlantiin ja Ruotsiin, mutta aina löysin takaisin Norjaan, kunnes sitten HJK tuli ajankohtaiseksi ja tulin tänne. Et siinä oikeastaan pelaa historiassa. No varmaan omat kohdaltani voittaa taas mestaruus, se on tärkeää. Viime vuosi oli mulle ensimmäinen kerta, kun mä voitin mestaruuden oikeasti isossa roolissa. Niin kun joukkueena voitin sen mestaruuden ja pääsin sitä juhlimaan, niin sen mä haluan toistaa tietysti. Ja totta kai meidän joukkueen tavoite on selkeä, että me halutaan voittaa mestaruus, olla vahvoja Euroopassa ja mennä mahdollisimman pitkälle tältä paremmin sieltä viime vuonna. Niin siinä on tavoitteet kerraksi. Kiitos vielä viime kaudesta hyvästä kannustuksesta ja jatkakaa samaa rataa ja vielä enemmän ääntä. Ja toivottavasti annetaan teille paljon syytä juhlia ja hyviä hetkiä täällä Terijällä ja vieraspeleissä myös. Kiitos siitä ja pidetään hauskaa ensi kaudella yhdessä.